Nyt on sitten vihreät liput molemmilla ratatuomareilla. Ja näin sitten Polsorponilla Janne Ousenbrot tulee avaamaan tämän kisapäivän. Mennään siis Varmisport 2500 luokkaa, jossa yhteydessä tippoinaan Ruoverin kunta. Ja nyt ei oikein pitoa meinaa siellä saa. Ja ainahan luokkansa ensimmäinen kilpailija voi ottaa tuon. Ja näin uusi yritys, eli Polsorponilla Janne Ousenbrot. Ensimmäisenä vetovuorossa tässä Varmisport 2500 luokassa, jossa yhteydessä siis Ruoverin kunta. Ja näin on kaikki valmista Pikku-Liisalla. Katja Puikkonen lähtee liikkeelle. On siis tämän luokan hallitseva toimestari. Kumppaneita ja kaudella siis oli kakkosena, eilen kävi testaamassa pikkulärpäkettä ja kertoi silloin sen jälkeen, että vähän kyykki pikkusen meinaa luistaa. Katsotaan nyt sitten, onko sitä tälle päivälle ehditty tekemään mitään tai muuttamaan sillä tavalla, että tuo toimisi, kun sieltä sitten tuo monistinen pikkulärpäkkeellä lähtee liikkeelle. Ensimmäinen kuuluu Suomonissien pikkulärpäkkeellä. Ja kuulette myös Torti kerättää sen monissa. Ja tulee näin sitten päättämään tämän ensimmäisen kierroksen tässä Varmisport 2500 luokassa, jossa yhteydessä kumppanina Ruoveden kunta. Ja näin sitten otetaan seuraavaksi Jale Kuuslan Raderilla ajautusti on ulkopuolella siihen ensimmäisen kerran 23.
Roklon ja Janne osassa ensimmäisenä ja 96-38. Ja mikäli tänään Janne aikoo sitten taistella voitosta, niin pitäisi pystyä vetämään tällä toisella vedolla täysveto, eli tuo 100 metriä. Silloin päästään sitten yrittelemään vielä tuolla pulloksissa pikkulärpäkettä ja tuohon